Laulakaa Herralle uusi laulu, laula Herralle maa. Laulakaa Herralle maan asukkaat. Laulakaa Herralle, ylistäkää hänen nimeään. Kertokaa päivästä päivään ilosanomaa hänen avustaan. Julistakaa hänen kunniaansa, ilmoittakaa hänen ihmetekojaan kaikille kansoille. Näillä saavin sanoilla toivotan teidät kaikki tervetulleeksi Ulofströmin ja tänne Jensöön kirkolle. Erityisen tervetulleita ja kaivattuja olette te Suomen vieraat. Perinteiset kuorofestivaalimme alkavatkin nykyisin komeasti kirkkokonsertilla. Aikaisemmin ne päätettiin komeasti kirkkokonsertilla. On hyvä muistaa, että kirkossa ei ole yleisö eikä esiintyjä, vaan läsnä oleva ja osallistuva seurakunta. Eihän täällä ole esiintymislavaakaan. Ja koska kirkossa ei suoriteta mitään, ei mikään täällä voi myöskään epäonnistua. Puhunkin kirkollisista toimituksista ja mikä kirkollisista suorituksista. Tällaisilla ajatuksilla kohduttelen usein myös itseäni, kun kirkossa avaan virsikirjan ja yhdyn virren veisuuseen. Koulussa sain aina kutosen laulukokeista, joka piti suorittaa aina luokan edessä. Tästä epäonnistumisen esiintymisen kammosta olen pikkuhiljaa päässyt eroon ja nykyisin on hauska laulaa tuttuja virsiä ja hengellisiä lauluja. Tänään me kuitenkin osallistumme tähän kirkkokonserttiin enemmän kuuntelemalla kuin laulamalla. Toivotan vielä kerran kaikki lämpimästi tervetulleeksi Jensöön. Koska uusi kirkkoherramme ei päässyt näitä tervetulosanoja lausumaan, sanon niin kuin entinen juoksupoika. Koska johtaja ei päässyt tänne tulemaan, tulinkin tänne itse. Ja ollaan täältä P-kommentin ensi syrkätivuor, traditionella syrkkukonsertti. Oikein hyvää ja kaunista keväistä tai täällä jo kesäistä iltaa teille kaikille. Tänä tulla tähän kirkkokonserttiin. Ja tuli musta niin hienosti sanottu, että täällä ollaan vain osallistujia. Olemme kaikki tekemässä tätä yhdessä. Samoin kuin kuorofestivaali. Meillä muutamilla meidän kantaporukasta on jo 18 vuosi tai 18 kertaa, kun me tulemme tänne Ulofströmiin. Ja äsken tuossa, kun täällä on saanut paljon ja taas paljon hyviä ystäviä, niin äsken tuossa muuten kysyitte, että miten te jaksatte aina tulla. Mä sanon, että rakkaus on musiikkiin ja teihin, ja täällä on ihanaa. Ja siinä kyllä pitää olla. Tänä iltana tässä konsertissa, kirkkokonsertissa, niin laulaa kolme eri kuoroa Pohjois-Karjalasta ja viisi per solisti. Oli puhetta tuossa äsken kirkkoherran puheessa, että tuolta kuulijoina, mutta meitä ei sitten pätkän vertaa haittaa, jos laulottaa mukana. Olemme vähän musiikkifestivaali. Vielä kerran kaikki tervetuloa. Saimme tulla tänne ihanaan Ulofströmiin kesään ja niinpä ensimmäinen laulumme onkin Konsta Jylhän suvivirsi. Amen.
Laulusten toinen laulu on herkkä. Taivas on uskoni määrä. Taivas on uskoni määrä. Matkalle en tahto jäädä. Kaukaa jo syntävät rannat. Autuan ihanan maan. Auta, oi herrani kaunis, niin että olisin mä valmis, kun saavut pilvissä herran kansaa. Meillä Valtimolla eletään hyvin ekumeenisessä hengessä. Meillä on siellä vielä aika paljon myös ortodokseja ja haluamme tuoda yhden ortodoksisen kirkkolaulun myös tähän konserttiin. Sinun tähtesi armoitettu. Yeah.
Se oli siis lauluset Valtimolta, Nurmeksesta ja Ylä-Karjalasta. Solistisia lauleja seuraavaksi. Eräs laulajatar, joka on varmaan ollut yhden 15 vuotta täällä mukana meillä näillä vuorofestivaaleilla, on Anne Härkönen. Anne Kevätplussankin. Anne Kevätplussankin kourissa ja sanoi, että hän haluaa laulaa teille. Voi katso hallintua oksalla puhun Anne Härkönen. Seuraava solistamme on myöskin ollut joka ainoalla kerralla mukana täällä, kun on käyty. Ja hänen kanssaan on saanut tehdä 30 vuotta yhteistyötä, että Henkka on ollut joka konsertissa mukana. Eli Kai Heikki ja symbolisestikin tänne varmasti hyvin istuva kahden maan kansalainen. Thank you.
mukava kertoa, että myöskin seuraava kuoro lauluyhtye on vakio vierailija ollut varmaan toistakymmentä vuotta täällä Uudestamissa. Mumena kuoro, olkaa hyvä. Tytärtäni Martta ja Iida tuolla ja vielä sanoa, vaikka tiedän, että herra on vähän harmi.
Näin ne tenavat kasvaa. Seuraava laulu. Juha Tapio on eräs tämän hetken suosituimmista suomalaisista laulajista. Hänen taustansa on myöskin vahvasti hengellisessä musiikissa. Ja nyt kuulemme hänen tuotannostaan laulun Väsyneet maat. Solistiksi saapuu Inka Tiainen. Inka on toista reissua täällä jo. Viime vuonna hän oli mukana myöskin. Inka Tiainen, Väsyneet maat, ja myöskin meidän jousistomme on saapunut sen paikalle. Yleensä tässä vaiheessa taputetaan aivan kauhean. Yeah.
Annika Tiainen. Inka on tuolta Nurmeksen suunnalta kotoisin, Nurmeksen valtimon suunnalta. Niin on myös seuraava laulun säveltäjä Pekka Juhani Hannikainen. Yksi rakastetuimmista hengellistä lauluista on varmasti Suojelusenkeli maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Solistiksi tulee tyttäremme Martta Könttä. Kulkevi lapsosen tie.
lapset kasvaa. Martta oli muutama vuoden ikäinen, kun ensimmäisen kerran tänne tultiin, ja nyt on 15 V. Että kyllä se vuodet kulkee. Tuosta todettiin keskustelussa, että yhä nopeammin kun vuodet vaan kulkevat. Siellä se syke sykkii. Sykkeen laulut tänään ovat uutta
tai uudempaa hengellistä musiikkia. Juha Tapio on tehnyt paljon kauniita hengellisiä lauluja ja Juha Tapion laulu on meidän ensimmäinen laulumme, Luonasi vaan. Nostan käteni ilmaan, kun siihen ne jää. Antaudun edessäkään kaiken. Haluan on enää esittämään, että etenisin kovin taiten. Säveltämä ja Anna-Mari Kaskisen sanoittama Muutoksen aika. Siinä on vähän tämmöinen reippaampi poljento, mutta sanoma on silti hengellinen. Kuinka tuulen oksa taipuu, sydän hiljaa.
laulu tänä iltana on oikeastaan ohjenuora meidän kaikkien naisten elämässä. Kun on murheita tai iloja, niin silloin pitää aina laulaa. Laulun nimi on Laula. Sykekuoro, Tiina Juoro. Useana vuonna olemme pitäneet täällä festivaalin avajaiskonsertin kirkossa ja täällä on aina ihana tulla. Aina on teemanamme ollut Soi kunniaksi Luoja. Niin myös nyt, kun kutsun kaikki Karelia-kuoron jäsenet tänne paikalle. Karelia tulee tietenkin, tulemme kaikki Pohjois-Karjasta. Kaikkia näitä kuoroja ja solisteja kuulette festivaaleilla, niin huomenna huomisiltana lukuisten muiden hienojen kuorojen kanssa, mitä ilmestyy huomisesta ryhmään. Siis Sibeliuksen Soi kunniaksi Luoja. Oh.
heitä laulua. Aina eri kuoroja ja eri ihmisiä ja paljon myös samoja ihmisiä, joita nyt alkaa jo vuosia aikaa tukemaan monia kasvoja. Ajattelin, että kiittäisikö teitä kukkapuskalla, mutta sitä ajattelin, että täytyisi olla monta kukkaa ja on lämmintä ennen kuin ne on siellä Pohjois-Karjalassa, niin ne on aika rupsahtaneen näköisiä. Sen takia ajattelin kiittää teitä 10 puulla. Ollaan istutettu tämän kuoron ja teidän kaikkien kunniaksi Tansanian Kisassa kylään 10 puuta. Ja tämä on semmoinen yhdistys, joka alkoi täällä Olofströmissä. Sen nimi on Nukudu. En Nukudu. Se tarkoittaa kavereita. Ja te olette olleet meidän hyviä kavereita täällä näinä monina vuosina. Kiitos teille siitä. Kiitos hienosta kortista. Ja tässä teille tämmöinen muistus tästä. Ja tässä on todiste, että on 10 puuta. Jos menette sinne Kisaran kylään, niin siellä te näette ne puut. Siellä on kaunis metsänäkö. Istutettu paljon sairaaloita, kouluja, lapsille rakennettu. Ja todella hienoa työtä tekee tämä yhdistys. Ja toivotaan, että me tavataan nyt kaikki sitten siellä huomenna Folketsyyssillä. Ja myös lauantaina. Kiitos ja kaikkea hyvää vuorofestivaaleille, onnea ja siunausta. Ja meille kaikille onnea ja siunausta tulevien päivien. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia teille kaikille, oikein paljon kiitos kauniista sanoista. Nyt jatkamme iloisesti kesäyötä ja palaamme huomenna laulun merkeissä asiaan. Kiitos kaikille. Nähdään huomenna.